Atin näytönohjaa, johon ei ruvennut ajurit menemään kunnolla, niin Astor saa asentaa nyt ne kovemman kautta. Asentuuko? Ihan hyvin. Anna mennä vain. Hei! Sä hajotit koko betonilaatan. Se on tässä Atis vikana, että se ei ole leka kestävä. Ei oo näköjään niin. Saako isikin lyödä kerran? Ei. Tai voisitaan sen lyödä, koska tää ei ihan rikki. Joo. Tuo betoni vaan meni ihan jauhoksi. Eiköhän se oo kunnossa. Mennäänkö lähemmäs kattoo? Ramona. No niin.